Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälkeen uuden indie-pelipeli, kun tarvitsen vasta Tyler. En tiedä yhtä mikä tää on, mutta mä luistelen näköjään pitkin vitja poikin tätä mehtää. Ja tää peli oikeesti kirjaimellisesti alkoi vaan tästä, mä en tiedä yhtään mitä tässä tapahtuu. Mä oon metsässä ja mä luistelen. Tai mä liidan oikeastaan, koska luistelussa tulisi enemmän momentumia, mutta mä menen tonne, mä menen tän jutun päälle. Hyppäneijä! Okei, pääsinkö mä? Mä pääsin, no, ainoa kukkula, minne mä oisin halunnut, niin mä en pääse sinne. Pitääks mun mennä tonne vuorelle, vai pitääks mun mennä tonne, vuorelle? Tuolla on enemmän lunta tuolla. Tää on vähemmän luminen pitkin piikki. Whatever, mä en tiedä yhtä mitä täällä tapahtuu, joten katsotaan mitä tässä tapahtuu. Tää oli taas yksi niitä indie-pelejä, mikä vaan oli mun, niinku täällä mun indie-pelikansiossa, missä mä pidän näitä. Mä oon silleen, okei, näitä mä en oo pelannut. Mikä tää on? I don't know. Joten katsotaan, mikä ihmettää. Mä veikkaan, että mulla ei mitään niinku... Mitä, mä veikkaan, että on joku saakeli niinku... Ehkä walking simulaattori? Mut mä vähän häiritän tässä mitään musiikkia. Aina musiikki, minkä mä kuulen, on tämän shhh ääni vitja. Ollenkaan kiva. Okei, mä oon täällä vuorolla. Tapahtuuko täällä mitään? Onks täällä kukaan seuraamassa mua? Tapahtuuko täällä yhtään mitään tässä pelissä? Mä kuulin linnun. Tää ainakin niin mä luulen, tai sit se kuuluu oikeesti ulkoa tuolla, kun mulla on ikkuna auki. Okei, what the fuck? Okei, mitähän täällä tarinaa keksi tälle pelin niinku itsenäisesti? Mä olen metsän kaunotar, jolla ei ole jalkoja, mä liuvun pitkiä poikin tätä niinku aluetta etsimässä tarkoitusta, etsimässä itselleni jotain, ehkä jopa ruokakin voisi yrittää etsiä, mä en nähtävästi pääsi tänne. Ai mä pääsin! Ja mä etsin itselleni tarkoitusta tälle elämälle. Mä olen ehkä menettänyt muistini ja minä yritän vaan löytää jotain, mitä mä tekisin tällä paikassa. Tää on kiva toi lampi. Okei. Okay. Mä toivon, että ei oo vaan sitä, että mä vaan oikeesti niinku pyörin vaan eestakasin tässä paikassa ja toivon, että mä löydän jotain. Mä ainakin niin toivon, että ei oo semmonen peli. Mä toivon, että ei oo niinku samaan työlle. Mikä sen pelin nimi oli, minkä mä pelasin? Se oli kuitenkin semmonen, että siinä oli sinällään tarkoitus, että sä yritit löytää niitä tarinan pisteitä jo, niinku tarinaa, niitä semmosia ihmepalloja jossain. Sä kulit vaan sinne ja sit se tietty aika oli sillä ennen kuin se maailma loppui. Joku semmonen peli sanoi. Mä en voi muista muusta sen nimeä, voiko mä hukkua? Ei mä veden päällä. Mä oon Jeesus. Se on nyt virallistettu. Mä en luule, että mä näen jotain silleen, että ai tuolla on jotain, mutta sit mä en oikeesti nääkään. Miksi tuolla on yksi puu tuolla niin yksi yksinäisyydessä tuossa kukkulalla? Onko täällä mitään merkitystä tällä pelillä? What is this? What is this shit? Mitä mä yritän tehdä täällä? Tästä tulee varmaan tosi hyvää video. Mä vaan pyörin tässä paikassa, kun se mun silleen. Mitä mä oon täällä tekemässä? Vai siis jos mä niinku, tässä niinku liian pitkään olis tässä vedessä, se yhtäkkiä niinku... Joku hai tulis ja söis mut. Vai siistiä. Ois sinä, en mä nyt tiedä siististä, mutta ois ainakin semmonen jotain edes jännitystä tähän peliin. Koska musta tuntuu, että tässä ei oo oikeesti yhtään mitään. Tää on tehty Unreal Enginelle, joka on silleen tosi outo. Tää on tehty muistaakseni niinku silleen uusimmalla Unreal Enginelle. Silleen, mä veikkaisin, että sä voisit käyttää enemmän jotain niinkun valoistusefektejä. Koska, mitä mä tiedän Unreal Engine 4, mitä mä oon nähnyt, niin tosi, siinä on tosi nätit ne valoefektit, mitä voi tehdä sillä pelillä. Tai pelillä, kun peli enginellä sillä moottorilla. Siinä on kuulemma aivan järjettömän nätit ne valoefektit. Että niitähän on tosi monesti nyt huomattu niinku näistä peleistä, jotka on tehty Unreal Engine 4, että ne käyttää vähän liikaakin niitä valoefektejä. Mutta taas valoefektit on niinku antaa tosi paljon syvällisyyttä niinku pelille. Nyt täällä tuli ihan super hiljasta. Tässä tuli yhtäkkiä ihan hirveä kriipi. Pitäisikö mun olla mukaan täällä edes? What the fuck am I doing? Miksi tässä oikeesti nyt hävisi kaikki äänet? Sillä vaikka, okei, se ehkä on parempi, kun ei oo yhtään mitään ääntä kuin se, että on niinku... Oli pelkkä staattinen tuo shhh ääni, mutta niinku... Kyllä mä jotain haluaisin kuulella edes. Te varmaan kuulette jotain, koska mä laitan varmasti omaa musiikkia tähän, mutta niinku... Mitä ihmettä mä oon tekemässä? Mun eikä pitäis vaan selvittää, mikä tää peli olevina mukaan edes on. Vaikka tää on vaan joku proof of concept? Tää näyttäis on vaan proof of concept. Tää niinku, mikä proof of concept on semmonen, että sä teet semmosen niinku... Vähän niinku tosi alfa-demon. Nykyään alfa ja demo-nimi on nimittäin niin... ammuttu alas vittu semmosilla niinku esimerkiksi tai niinku mikä voi sanoa hyvät esimerkiksi, mutta anyway semmonen tosi niinku todella valmis oleva peli, jos on kaikki tekstuurit ja kaikki niinku se peli näyttää todella hyvälle ja se on niinku mekaanisestikin lähes toimiva,
niin sitä sanotaan alfaks. Mulle alfa on semmonen, että se on niinku, siinä on pelkät tarvittavat grafiikat, mutta ei mitään muuta niinku ole siinä sillä hetkellä. Mutta esimerkiksi niinku Proof of Concept on ylipäätään semmonen, tehdään tosi semmonen bare bones, tosi simppeli versio siitä pelistä, joka näyttää, että mikä se peli on, että siinä on semmoiset päämekaniikat kunnossa, ja kyllä vähän grafiikkatyyliäkin pitää olla siinä, mutta niinku se on muuten todella keskeneräinen, että siinä on ehkä tyyli jotain ehkä, mitä mä ajattelen Proof of Concept, ehkä 15 minuuttia tyyliin peliaikaa, mikä näyttää ne kaikki mekaniikat tärkeimmät, ja siinä ei niinku mitään muuta vielä implementoitu. Hei, tuolla on joku punainen juttu! What is that? Mä löysin jotain! What is that? Onks se teltta? Onks se joku vitja rupi? Onks me Zelda-maailmassa? Onks tää se uusi Zelda Wii U? Tai Zelda NX oikeastaan. Niin semmonen proof of concept. Musta tuntuu, että tää on enemmänkin semmonen kuin mikään niinku täyspintainen peli. Hello! Mikä tää on? Mä en pääs tonne sisälle. Really? Mä löysin jotain. Nyt vihdoinkin erilaista tässä koko saakelin maailmassa. Ja nyt mä en voi edes mitään interaktoida sen kanssa. Enkä mä olisin kuullut jotain. Tää on tietenkin hirveä kriipiä, koska tää on niinku täysin hiljasta. Niinku what the fuck? Mitä mä teen tässä maailmassa? Mikä tän tarkoitus on? Miksi tuolla on toi teltta? Mä luulin, että mä olisin pitänyt löytää se teltta, mutta näköjään ei. Mikään nappikaan ei niinku mikään näytä olevan mikään semmonen, joka interaktoisi asioiden kanssa. Niinku mitä mä teen? Mitä mä teen? Okei, se mitä mä nyt tajusin, kun mun on yks pakko pysähtyä ja käydä ehtimässä, mikä tää peli on. Tää peli on Tyler the Fox-niminen. Vaikka tää lukee pelkkä Tyler mun tuolla niin kuin mun pelikansiossa. Ja mä kuulemma, mä oon olevina niin kuin kettu. Tyler the Fox, se tekee pelin nimi, joten nyt mä vaan niin kuin, tässä ei ole tällä hetkellä mitään muuta kuin vaan, että sä pyörit paikasta ees paikkaa ja yrität löytää asioita, exploraat. Ja mä oon kai kettu. Mä en tiedä yhtään mitä. Siinä screenshotissa, minkä mä katsoin, siinä oli nimittäin third person viewissa se saakeli kettu. Mutta mä en saa sitä toimimaan. Tai mä veikkaan, että tässä ei oo ees mitään. Joten mä otan vaan sen sanan ja mä oon kettu. Joten ei tolta ketut edes kuulosta. Plus mä oon tosi korkea kettu, koska tää on... Kattokaa, kun mä liikutan kameraa. Whoop! Mä niinku skeilaan tota puuta sakeli pitkin. Joten mä aika korkea kettu, jos mä niinku... Okei, no nyt mä pääsin menemään. Okei, heti kun mä nostan päätä, mä oon silleen... Vitja mun... Tää maailma ei kestä mun pään nostamista. Tai ketun pään nostamista. Mutta okei, tässä pelissä ei olekaan mitään muuta. Mä en edes tiedä mitään niinku... Julkaisenko mä tätä videota, koska... Tää on jumalattoman tylsä. Okei, mä en usko, että mä ruppeen ehtimään mitään muuta. Mä löytin yksi asia. Ja se oli se sakeli teltta. Mutta tuossa luki, että siellä oli niinku, että siellä täällä pitäisi jossain olla kai karhu. Ja ehkä joku pesukarhukin. Mutta auta armis, jos tää maailma on näin iso, en mä vitja löyvä niitä ikinä. Mulla menee vuosia ennen kuin mä löyvän sen, joten... En mä tiedä. Tää ehkä on joku täyten video jollekin päivälle. En mä tiedä, että ehkä näette, että ehkä näette, ehkä ette. En mä tiedä, mä en ikinä tiedä näistä peleistä, mitä mä nautan, että mitä mä oikeastaan julkaisen. Se on yllättävän totta, että mulla on tosi paljon pelejä, joita mä oon pelannut. Sitten mä oon huomannut, että mä en oo... Se video ei ole jotenkin ollut hyvä mun omasta mielestä, että mä oon jotenkin kommentaatiossa ollut tosi heikko, tosi... En tiedä, niin kuin en oo osannut vitja kommentoida sitä asiaa. Tai sitten, niin kuin, että peli on jotenkin niin tylsä, että mä vaan yritän... Niin kuin, mä en halua näyttää sitä teille, että te ette ole silleen tosi tylsistyneen näköisenä. Katsotte, että se vaan vitja kävelee tuolla, mutta en tiedä. Saa nähdä, mitä te... Niin kuin, saa nähdä. Eli älkää huoliko, mä teen quality controlia mun videoissa. Joten niin kuin, jos on joku semmonen jakso, mistä mä en tykkää, tai niin kuin joku peli, mistä mä en tykkää, tai joku semmonen, mitä mä oon nauhoittanut, en oo tykännyt, mä en todellakaan julkaise sitä. Sitä ei tule tapahtumaan sarjien kanssa tietenkään, koska sarjat on sellaisia, että mun pitää nauhoittaa se. Mutta niin kuin tämmöset indie-pelien kanssa tosi paljon mulla tulee sitä, että mä pudotan jonkun pelin pois, jonka mä oon nauhoittanut. Mä oon silleen, ei toi ole ollenkaan kivaa katsottua, joten en tiedä, ehkä näette tän, ehkä ette, jos haluatte kokeilla ite löytää jotain muutakin kuin mä tuon teltan, niin pelilinkki löytyy jälleen kertaa alapuolta, josta voitte ite ladata sieltä, mutta anyway, kiitoksia taas, kun olette mukana, toista tykkäsit, jos tykkäsit, tykkää, painakaa tykkänappi tuota alapuolta, arvostaisi todella, jos sen teette, musiikkakaverit, tuossa kelle vaan, musiikkakaverit oikein kaunen, nähdään tässä ensi kerran, se on, moi moi!